Tässä osiossa käsittelemme maahanmuuttajataustaisten opiskelijoiden koulutuspolkuja sekä niiden kipupisteitä. Ja tässä äänessä on Kristiina Teissä. Maahanmuuttajat on aika heterogeeninen ryhmä, eli ei voi sanoa, että olisi yksi tietty ja yhteinen reitti sitten, mitä pitkin kouluttaudutaan ammattiosaajaksi. Suomessa ammattilaiseksi kouluttaminen riippuu maahanmuuttajan taustoista, lähtömaasta, iästä, Suomeen saapumisajasta, äidinkielestä sekä hänen osaamistansa kielistä, suomen kielen taidosta, koulutustaustasta, mukaan lukien informaalinen sekä nonformaalinen opittu tai osaaminen, mutta ei myöskään vähäisempänä psykososiaalisesti tekijöistä. Mutta kaikkia yhdistävä tärkein tekijä on kuitenkin suomen kielen taito, kuten myös aiempi osaaminen sekä sen tunnistaminen, mukaan lukien tutkintojen rinnastaminen. Seuraavaksi käsittelemme nuorten maahanmuuttajien koulutuspolkuja. Turvapaikanhakijoina tulleet tai pakolaistaustaiset nuoret maahanmuuttajat, niin heidän kohdalla monista eri syistä voi olla polku tietynlainen ja erota sitten muista nuorista maahanmuuttajista. Se polku voi mennä suunnilleen näin. Eli alle 17-vuotiaat menevät ensin valmistavalle luokalle ja sitten sen jälkeen tavalliseen peruskouluun, kunnes täyttävät 17 vuotta. Ja sen jälkeen riippuu nuoren koulutuksesta ja kielitaidosta, menekö hän Valmaan, eli ammatillisiin opintoihin valmentavaan koulutukseen, MAOn, maahanmuuttajien opintoihin ohjaavaan koulutukseen, LUVAan, lukioon valmistavaan, jos onkin lukio-opinnoista kiinnostunut, tai sitten suoraan ammatillista perustutkintoa tai suoraan lukiota suorittamaan. Sitten, jos on yli 17-vuotias, eli saapunut Suomeen yli 17-vuotiaana ja on kouluja käymätön, niin silloin ensi vuodesta 2018 alkaen polku menee sillä tavalla, eli alussa hakee tai ohjataan esimerkiksi TE-palveluiden kautta hakemaan aikuisten peruskouluun, jossa testauksen jälkeen aloittaa joko lukutaitoryhmässä, silloin jos on lukutaidoton, vaikka painostaan latinalaisilla aakkosilla, tai sitten aloittaa peruskoulun alkuvaiheen, joka kattaa luokat 1-6, tai sitten peruskoulun päättövaiheen luokat 7-9. Ja tietenkin siihen peruskoulun päättövaiheeseen sitten voidaan siirtyä tai siirrytään myöskin tämän alkuvaiheen jälkeen. Peruskoulun jälkeen näillä nuorilla on sama polku, mikä jo ylempänä on mainittu. Toki tuohon polulle voi lähteä myös aikaisemmassa vaiheessa, esimerkiksi heti peruskoulun alkuvaiheen suorittamisen jälkeen. Kaikille ammattialoille ei kuitenkaan voi mennä opiskelemaan, jollei ole peruskoulu kokonaisuudessa suoritettu. Eli siksi olisi hyvä suorittaa peruskoulu. Seuraavaksi tarkastellaan aikuisten maahanmuuttajien koulutuspolkuja. Kun kyseessä on aikuiset osaajat, niin silloin tietenkin keskiöön nousee osaamisen tunnustaminen ja tunnistaminen, aikaisempien tutkintojen rinnastaminen, niiden hyväksi lukeminen tai sitten aikaisemmin suoritettujen opintojen hyväksi lukeminen. Ja tärkeää on tässä suomen kielen taitotaso. Sen pitäisi olla vähintään B1, jonka jälkeen voi sitten suorittaa ammatillisen perustutkinnon.
Usein aikuisilla on tarve ja motivaatio päästä mahdollisimman nopeasti päivittää osaamistaan, päästä nopeasti työelämään. Ja siinä kohdassa tämä kielitaito voi olla kuitenkin sitten isona esteenä tai sen suomen kielen taidon puute. Aikuisten kohdalla täytyy ottaa myös huomioon, että monilla joko ei ole formaaleja opiskelutaitoja tai sitten ne ovat unohtuneita ja koulumainen opiskelu ei kauheasti enää luonnistu. Ja joidenkin kohdalla myös täytyy ottaa huomioon se, että jos ammatillinen tutkinto on jo suoritettu aikaisemmin, silloin ei välttämättä ole mahdollisuuksia päästä opiskelemaan tai suorittamaan ammatillista tutkintoa. Luultavasti suurinta osa maahanmuuttajista yhdistää samanlaiset tavoitteet, eli tavoitteena on päästä nopeasti eteenpäin uudessa yhteiskunnassa. Ja tämä on todettu myöskin pakolaisten kohdalla. Yleensä he eivät halua tulla kohdelluksi uhreina tai avustettavina. Myös he haluavat uudelleen rakentaa elämänsä ja alkaa tulla toimeen itsenäisesti. Ja seuraavaksi katsotaan, millaisia ongelmakohtia on näillä poluilla. Kielitaito on aika moninainen ongelma. Esimerkiksi tämä ei tarkoita ainoastaan sitä, että opiskelijoilla ei ole opintoihin tarvittavaa kielitaitoa, vaan tarkoittaa myös sitä, että miten tuetaan maahanmuuttajataustaisia opiskelijoita heidän opinnoissaan vaikkapa tavallisissa noin sanotusti suomalaisissa ryhmissä. Eli S2-tuen tarjonta opiskelijoille, ylipäätään opetuksen selkokielisyys, josta hyötyisivät myös kantasuomalaiset opiskelijat. Ja on myöskin otettava huomioon, että millä kielitaidolla opiskelija on hyväksytty opiskelemaan, niin se täytyy ottaa huomioon myös sitten opetuksessa. Myös työelämässä, mikä on se minimikielitaito, millä pärjää, ja mikä on käytännönläheisen opiskelun minimikielitaito. Myös se, miten kehitetään nykyään kielellisiä apuvälineitä, joista olisi sitten luokassa tai oppimisympäristöissä hyötyä, erilaisia digitaalisia ohjelmia, applikaatioita, kuva- ja videomateriaaleja opintojen avuksi. Opiskeluvalmiudet, joista jo aiemmin lyhyesti mainitsin, kaikilla ei ole tottumusta tällaiseen klassiseen opiskeluun, luokkaopiskeluun, miten kehitetään opetus ja oppiminen käytännönläheiseksi, kuinka se on mahdollista ilman riittävää kielitaitoa, mutta taas sitten tässä kohtaa voidaan miettiä, että mikä on riittävä kielitaito. Osaamisen tunnistaminen ja tunnustaminen, vaikka niistäkin on vuosia puhuttu ja sitä on kehitetty, niin millä tavalla se oikeasti saadaan se tieto ja se näyttö siitä, mitä opiskelija jo osaa, mitä hän on omaksunut ja kuinka se vastaa suomalaisia vaikka tutkintoja tai työelämävaatimuksia. Yksi tärkeä tekijä on psykososiaaliset tekijät, jotka saattavat vaikeuttaa opinnoista suoriutumista ja jossa tietenkin sitten oppilaitoksen henkilökunnalla ja opettajilla on merkittävä rooli tukea ja auttaa opiskelijoita pärjäämään ja pysymään opinnoissa. Ja yhtenä ongelmana edelleen on yhteiskunnan vastaanottavaisuus. Löytyykö tarpeeksi yrityksiä, erilaisia työpaikkoja, jotka uskaltaisivat ottaa työssä oppimaan, harjoitteluun tai vastavalmistuneita töihin, jos kyseessä on maahanmuuttajataustainen henkilö?
Seuraavaksi muutama vinkki tutkijalta Philippe Legrand, joka on tänä vuonna toteuttanut pienen tutkimuksen Step Up siihen, mitkä seikat edistäisivät pakolaisten työllistymistä. Ja vaikka hän keskittyy ja on keskittynyt pakolaisiin tutkien tilannetta 22 eri maassa, niin voi sanoa, että monien muidenkin eri maista tänne muuttaneiden kohdalla nämä pätee. Ensinnäkin osaaminen pitää tunnistaa sekä tutkinnot rinnastaa ja kielen opetus aloittaa niin pian kuin mahdollista. Kuten sanottu, että maahanmuuttajataustaiset on heterogeeninen ryhmä, mutta näin on myöskin pakolaistaustaiset. Heidän joukossa on korkeasti koulutettuja, lukutaidottomia, ihan työtä tekemällä osaamisensa hankkineita. Mutta Legrand on todennut, että alueellisten tai paikallisten työmarkkinoiden vaatimukset ovat myös heterogeenisiä, eli eri paikkoihin, eri aloille tarvitaan erityyppisiä ihmisiä. Ja koulutus ja työhön suuntautuminen pitäisi olla räätälöity henkilökohtaisesti. Eli se, mitkä vaatimukset on vaikka korkeakoulutetulle, ei välttämättä tarvita samoja vaatimuksia jollekin käytännön alalle. Tehokkain kielen oppiminen tapahtuu työssä, mutta se ei tapahdu itsestään, vaan vaatii tukea työpaikalla, vaatii myöskin panostamista siihen. Ja se edellyttää, että mukaan lähtee halukkaita työnantajia. Ja myös hyvin järjestetyt toimivat mentorointiohjelmat edesauttaa tätä. Ja teknologia voi auttaa henkilökohtaistamisessa. On jo nähty, että monet pakolaiset ovat taitavia käyttämään älylaitteita, vaikka heillä ei olisi luku- ja kirjoitustaitoa edes. Niin näitä pitäisi enemmän hyödyntää. Tämän diasarjan sisällön tuottajana oli Kristiina Teis, joka myöskin oli äänessä. Ja minä toimin tällä hetkellä Tampereen seudun ammattiopistossa koulutuspäällikkönä ja vastuualueena on maahanmuuttajakoulutus. Ja aikaisemmin olen vuosia opettanut maahanmuuttajia eri koulutuksissa ja toiminut maahanmuuttajatyön koordinaattorina Tampereen maahanmuuttajainfomainiossa. Kiitoksia sinulle mielenkiinnosta ja mukavia hetkiä maahanmuuttajaopetuksen parissa.